Mukavaa keskiviikkoa. Se olisi ravi-ilta edessä, 11 lähtöä ja ohjastajien SM-osalähtöjä ja kylmäveristen talvikap-karsintoja tänään luvassa. Minkälaisissa olosuhteissa mennään? No nyt mennään taas näissä normivermo-olosuhteissa. Että tuota, nyt on ollut pakkasta muutaman päivän, vähän tuli lunta, ohut lumipolanne tuossa, tiivis polanne, mutta illaksi sitten 4 astetta, 3-4 astetta lämmintä ja ehkä vesisade. Että nyt on jo 2 astetta plussalla ja liki 3 kiloa. Mutta tuota, ei siinä. Ajellaan taas pois se, mitä siitä irtoaa. Pohja on pitävä, että pohjahan on jo jäässä nyt, että kun nyt on tullut vettä viikonloppu, niin sunnuntaina tuli tosi paljon vettä ja se sulatti jo tuota polannetta aika lailla pois. Ja sitten nyt siinä on tuo huppolanne ja sitä pyötä. Sen päällä mennään. Pitkää hokkia tarvitaan. Pitkät hoket on oikein. Kyllä. Säät vaihtelee kovasti. Viikonloppuna siis jonkun verrankin suli. Joo, siis ne suli oikeastaan. Keskiviikkona oli lämmin, joutui auraamaan aika lailla polanteen ohkaiseksi ja sitten sunnuntaina oli 5 astetta lämmintä ja vettä satoi sen 4-5 milliä. Kyllä se 80-prosenttisesti se polanne hävisi tuosta. Kyllä siellä pitävä pohja on vähän liiankin lähellä. Paljon ehtii aina keskiviikkojen välillä tapahtua kyllä. Joo, kyllä nyt on ehtinyt, mutta tämmöistä tämä on. No hei, Suomen hevoslähtöjä on tänään paljon, niin sullakin on ohjastaja uralla 50 voittoa, niin paljon niistä on tullut Suomen hevosilla? Varmaan se 40. 25 on jo yhdellä hevosella tullut. Että ei niitä lämpöisillä, olisiko se 10 tullut. Historia huonommin tunteville, mikä on tämä hevonen? Samun Samuli. Oli jaksava kaksivärinen Suomen hevonen ja Saaga Essan emän täysveli. Emän. Niin, onko joku niistä voitoista erityisesti jäänyt mieleen? No ehkä sitten tietenkin se Samuli ensimmäinen voittokin, se oli semmoinen röllykkä, että se lähestulkoon pyörimällä meni Rovaniemen rataa ympäri silloin. Mutta ehkä se arvokkain voitto kuitenkin oli Ruotsin kylmäverin mestaruus Budenissa. Ruotsalaisia turpa. Joo, sen jälkeen ei hirveästi tarvinnut sinne lähteä. Niin olitte sitä vähän niin kuin vauhdittamassa sitä? Pikkusen oltiin jo. Siinä oli Polexco ja Rolexco samassa lähdössä ja ne oli kuitenkin elitkampeen hevosia sinäkin vuonna. Hienoja muistoja. Joo. Ei muuta kuin Suomen hevos väriä tänään ja hyvää ravipäivää, Juha. Hyvää päivää, tästä tulee väkisinkin. Kiitos.